Lämpimästi tervetuloa tähän Interim-webinaariin. Mä ajattelin, että tulee joitakin linjoille, mutta siis meillä on osallistujat ilmoittautuneita melkein 70, niin mä olen, että vitsi, selkeästi tämä aihe kiinnostaa ja olen tosi kiitollinen jokaisesta, joka on tänään päässyt linjoille. Webinaari on tosiaan tarkoitus tallentaa, että toivottavasti se kaikille sopii. Tänään meillä on tarkoitus keskittyä 3 eri pääalueeseen. Ensinnäkin läpikäydään sitä, että mitä interim-yrittäjyys ylipäätään on ja miksi se tulee muuttamaan markkinaa. Sitten sen jälkeen läpikäydään interim-tutkimuksen tulokset, eli tämä oli tosiaan semmoinen kysely, minkä teetin tuossa viime kuukausien aikana, ja siihen sain tosi ihanan määrä, että 74 vastaajaa, niin siellä on tosi mielenkiintoisia tuloksia nimenomaan. Tähän on vastannut interimi tai interimiksi haluavat henkilöt. Ja viimeisenä sitten keskitytään vielä siihen, että miten me voitaisiin olla yhdessä enemmän, koska nyt tämä meidän interim-ammattilaisten määrä kasvaa, niin miten me kaikki pystyttäisiin yhdessä tukemaan paremmin toisiamme ja tulemaan niin kuin yhdessä näkyvimmiksi kuin se, että me yksittäisinä henkilöinä yritetään tulla niin kuin näkyväksi tässä niin kuin kilpailutilanteessa tai näin. Mutta ja sitten semmoinen, että voi joko, mä pysäytän tämän esityksen aina välillä, ja että meillä on vapaata keskustelua, ja toivon, että rohkeasti lähdetään juttelemaan ja kyselemään, mutta sen lisäksi voi myös kysyä tuolla chatissa, niin Sanna on luvannut vahtia. Mä en valitettavasti näe nyt chattikysymyksiä, mutta Sanna on luvannut sitten nostaa sieltä mahdollisia kysymyksiä esiin. Ja ennen kuin aloitetaan, niin sitten toinen, että koska uskon verkoston voimaan ja yhteisön voimaan, niin suosittelen myös, että sitä chattia voi käyttää siihen, että laitatte ihan oman LinkedIn-profiilin, mikäli haluatte, niin voitte siellä, niin kun meillä on linjoilla nyt tosi paljon porukkaa, niin voitte sitten myöskin verkostoitua tämän avulla. Niin saa laittaa chatin laulamaan, mikäli haluaa. Ihan lyhyesti siitä, että kuka mä oon, niin mä oon tehnyt pitkän uran erilaisissa liikkeenjohdon tehtävissä. Mä oon ollut muun muassa Bauhausin markkinointijohtajana, Hobbyhollin kriisijohtoryhmässä ja Soltakin liiketoimintajohtajana, eli olen ollut myös siellä niin kuin IT-puolella pöytää, mutta muuten siellä bisneksen ja liiketoiminnan kehittämisessä vahvasti. Olen perustanut myös muutaman pienen startupin, että on myös sen tyyppisestä kokemusta. Mutta sitten se itse tämän päivän teema, että millä kokemuksella nyt niin kun puhun tästä interim-johtajuudesta ja interim-yrittäjyydestä, niin mä olen toiminut nyt jo lähes 3 vuotta interim-johtajana. Mä olen tehnyt erilaisia keikkoja muun muassa Kalevala Korulla, ollut perustamassa tuon pidetty konseptin, eli käytettyjen korujen liiketoiminnan, mistä itse asiassa mun interim-yrittäjyys lähti. Et siinä on semmoinen tarina, että Kalevala Korun toimitusjohtaja Kirsi jostain oli kuullut mun nimen ja otti yhteyttä, että haluaisinko mä tulla perustaa tämän pidetty konsepti. Ja mä olisin, että voiko olla mielenkiintoisempaa niin kuin projektia, että siinä yhdistyy kaikki kiertotalous ja niillä on ihan mieletön yrityskulttuuri ja vastuullisuus ja siinä oli niin kuin, ja uuden liiketoiminnan perustaminen, niin he eivät halunneet vakituiseen työsuhteeseen, ja minä en ollut siinä vaiheessa itse asiassa myöskään etsinyt vakituista työsuhdetta, niin sitten 4 tunnin varoitusajalla perustin yrityksen, jonka nimi on Vipetti, ja sen tiimoilta on nyt sitten tehnyt näitä interim-keikkoja. Sitten mä oon tehnyt niin kuin, sen jälkeen erilaisia toimeksiantoja erilaisille itse asiassa kaikki on ollut kotimaisia PK-yrityksiä, Primapetille, Akateemiselle kirjakaupalle, Kymppikatolle. Ja sen lisäksi mä oon tehnyt jonkun verran hallitus- ja advisor-työtä. Olen tiedolla johtamisen gradua vaille maisteri, että 25% gradusta on tekemättä ja se on nyt ollut kesälomalla vuoden. Ja nyt mä oon sitten perustamassa myös Interim-yhteisöä, mikä lanseerataan elokuussa, mutta siitä niin kuin
keskustellaan vielä ihan lopuksi tarkemmin. Mutta sitten itse asiaan, että mitä interim-johtajuus ylipäätään on. Ja interim-johtajuudella tai interim-ammattilaisuudella niin oikeastaan se pääasia, mikä on se niin kuin ydinjuttu, on se, että se on tilapäinen johtajuus tai asiantuntijuus. Eli se on aina niin kuin määräaikainen toimeksianto. Ja se voi olla joko kokoaikainen toimeksianto tai se voi olla myös osa-aikainen toimeksianto, mutta joka tapauksessa interimissä niin kuin se tilapäinen johtajuus on se niin kuin juttu. Hyvin tyypillisesti nämä interim-ammattilaiset on yleensä niin kuin alansa kovimpia ja kokeneempia asiantuntijoita tai johtajia, että hyvin tyypillisesti niin kuin on tehty pitkä ura jossakin muualla tai jossain toisessa yrityksessä, ja sitten kun tämä toinen yritys etsii ammattilaista, niin sitten nämä interimit on yleensä sellaisia, että heidät voi niin kuin surutta heittää syvään päätyyn, koska heillä on jo niin valtavasti kokemusta siitä aiheesta. Ja esimerkiksi tänään mä tiedän, että kun mä katsoin, että ketä tänne linjoille on tullut, niin tämä todellakin pitää paikkaansa, että meillä on kyllä niin jäätävän timanttista osaamista nytkin linjoilla. Yksi, mikä niin kuin, on interim-johtajuudessa tällainen pääydinjuttu on nopea haltuunotto ja syvään päätyy heittäytyminen. Eli yritys saa tosi nopeasti ammattilaisen käyttöön ilman pitkiä rekrytointiprosesseja, ja sitten interimit toimii niin, että meidät voi heittää niin kuin aidosti syvään päätyyn. Esimerkiksi mä oon ollut aina mun siellä uralla semmoinen, että olen todellakin pärjännyt, että heitetään syvään päätyyn, ja mä luulin, että mä oon niin kuin hyvä siinä, mutta nyt tämän interim-yrittäjyyden aikana mä oon todennut, että se saa ihan uuden merkityksen, että oikeasti jossakin tunneissa se tai päivissä ihan niin kuin tosi lyhyessä ajassa pitää ottaa se projekti haltuun ja pystyä tuottamaan asiakkaalle lisäarvoa. Mutta siihen oppii kaikille, ketkä on linjoilla, se saattaa kuulostaa, niin ketkä vasta pohtii tätä, niin se saattaa kuulostaa ja se on tosi kuormittavaa se alku, mutta siihen kyllä niin kuin oppii, että se on mun mielestä taito ihan siinä, missä mikä tahansa muukin taito tai kyky. Yksi on sitten, että tämä on niin kuin tosi joustavaa ja riskitöntä sille toimeksiantajalle, eli niin kuin interim-johtaja otetaan yleensä tiettyyn tarpeeseen joustavasti, eli jos yrityksellä on mikä tahansa esimerkiksi vaikka joku avainhenkilöistä sairastuu pidemmäksi ajaksi, niin siihen tilalle voidaan ottaa tosi joustavasti sit interim-johtaja, vaan siihen tarpeeseen, että kun verrataan vakituiseen työsuhteeseen, niin tietysti silloin se investointi on pidempi, se on huomattavasti niin kuin, siinä on isompi riski, plus että kun tämä maailma muuttuu niin nopeasti, niin harvoin edes pystytään välttämättä sanomaan, että no minkälaista osaamista tarvitaan vaikka 2 vuoden päästä, niin interimin käyttö luo semmoista joustavuutta myös näihin tilanteisiin. Yksi, mitä muut kysytään tosi paljon, kiitoksia kaikille linjoilla oleville, ketkä niin kuin kysyy ja kommentoi näitä asioita, niin että mikä on konsultin ja interimin ero. Ja mä sen kuvaisin niin, että konsultti on enemmän niin kuin, ikään kuin yrityksen ulkopuolelta neuvova henkilö, tai voi olla myös henkilö, joka tekee ihan hands-on työtä, mutta se tekee sitä työtä ikään kuin niin, että asiakas joka tapauksessa niin kuin vastaa siitä tekemisestä. Eli esimerkiksi hyviä esimerkkejä vaikka konsultoinnista on vaikka digimarkkinoinnin ylläpito, että tosi usein on esimerkiksi, että yrityksessä konsultti, joka ylläpitää vaikka niin kuin sometilejä tai tekee sinne niin kuin joustavasti niitä muutoksia, niin se on konsultti, ja interim on taas niin kuin määräaikainen henkilö, tai määräaikaisessa toimeksiannossa oleva henkilö, joka kantaa sen vastuun ja on ikään kuin yleensä ihan organisaatiossa niin kuin tittelilläkin oleva, että
esimerkiksi mä oon tehnyt suurimmat osat mun toimeksiannoista niin kuin kehitysjohtajan tittelillä, ja mä oon riippuu vähän tilanteesta ollut välillä niin kuin johtoryhmän jäsen, mikäli se on niin kuin järkevää, ja välillä sitten olen ollut kehitysjohtaja, joka ei kuulu johtoryhmään, mutta on siis kuitenkin siellä organisaatiossa hyvin vahvasti sisällä. Ai niin, mun piti aluksi sanoa, että anteeksi, että mä yleensä en tykkää slideshowista ollenkaan, enkä yleensä niitä tee, mutta tänään kun läpikäydään noita kyselyn tuloksia, niin tästä tuli nyt aikamoinen slideshow-paketti, että pahoittelen sitä nyt jo tässä vaiheessa. Tässä välissä hei Viivi, tuolla on linjoilla Vesa kirjoittaa, että Joo. Interin palvelut ovat Suomessa aika tuore palvelu. Markkinan tietoisuus tällaisesta palvelusta on ymmärtääkseni aika ohut. Miten tätä tietoisuutta voitaisiin lisätä? Haluatko nyt kommentoida vai? Joo. Hyvä, kun nostit, siis mielellään voin kommentoida ihan lennostakin. Kiitos Vesa kysymyksestä. Samaa mieltä itse asiassa, onkohan mulla tässä, hei, mä voin vastata tämän yhteydessä, koska seuraava slaidi on nimenomaan tästä Interin markkinasta, että Interin, niin kun, jos läpikäydään nyt tähän Vesa, tähän sun kysymykseen ensin toi Interin markkinoiden koko, niin sä oot ihan oikeassa, mä kaivoin vähän dataa, niin Saksassa Interin markkinakoko on 2,5 miljardia, Isossa-Britanniassa 2,3 miljardia, ja Suomessa ei löytynyt suoraan niin kuin tuloksia, että kuinka suuri tämä markkinakoko on, mutta todennäköisesti vain kymmeniä miljoonia euroja vuodessa. Ja sitten mä suhteutin tuon myös niin kuin, per henkilö, per capita, niin muistaakseni Saksassa oli 36 euroa per henkilö ja Suomessa 2 euroa henkilö, että vaikka tuon suhteutti, niin kun, että me ollaan niin paljon pienempi maa, niin silti me oltiin tosi paljon nyt niin kuin jäljessä. Sitten se sun toinen kysymys, että miten tätä tietoisuutta voidaan lisätä, niin mun mielestä me ollaan yhdessä enemmän, että vaikka mä oon tällainen interimiyden puolesta puhuja, niin mä uskon vahvasti siihen, että kun me yhdessä ruvetaan kertoa tästä asiasta ja niin kun, liitetään voimamme, niin se jo pelkästään luo tätä tietoisuutta. Sitten miksi mä uskon siihen, että tämä yrittäjyys, interimyrittäjyys tulee kasvamaan Suomessa merkittävästi, on se, että yritykset ymmärtää koko ajan enemmän ja enemmän näiden interimin hyötyjä. Sen, minkä mä oon huomannut nyt jo, on se, että nyt kun on näitä yrityksiä, ketkä ovat uskaltaneet ensimmäisten joukossa lähteä käyttämään interimeitä, niin sieltä tulee pääsääntöisesti niin valtavasti positiivista kokemusta, että sitten tietysti kun se vaikka toimitusjohtaja, kollega kertoo toiselle toimitusjohtajalle, että hei, mä oon käyttänyt interimiä ja tämä oli ihan loistava ratkaisu tähän meidän XYZ-tilanteeseen, niin sitten myöskin niin kun se seuraava yritys tai seuraava johto uskaltaa tehdä sitten päätöksen. Ja sitten kolmas asia on se, että interim-johtajien määrä kasvaa tällä hetkellä, että esimerkiksi näetkö sitä, Sanna, sitä Pollin vastausta tällä hetkellä? Joo, just tuossa laitoinkin muistutuksen, että käykää vastaamassa. Meillä on tällä hetkellä 9 vastannutta. Joo. Ja 66% tästä pienemmästä joukosta nyt ei ole vielä tehnyt interiminä, mutta on kiinnostunut kovasti. Eli linjoilla meillä innostuneita. Muutamalla on kokemusta sitten muutamia vuosia tai alle vuoden. Joo. Eli nyt linjoilla on vielä enemmän niin kuin prosentuaalisesti niitä henkilöitä, ketkä ei ole vielä tehnyt, mutta haluaisi tehdä. Niin nyt kun meidän määrä kasvaa, niin tietysti yritykset löytää helpommin myös niin kuin ihan timanttisia ammattilaisia tästä joukosta. Sitten tommonen, kysymys täällä linjoilla. Yes, hyvä, loistavaa. Otto, ole hyvä. Kiitos paljon. Mistä tuo Polli löytyy? Itse en näe sitä missään. Onko näin, että se ei näy sitten kuin... Pystytkö Viivi julkaisemaan se uudestaan? Antaako se tehdä? Hypätään vähän. Joo. Eikä.
ei sitä saa enää. Tehdäänpä hei sillä tavalla, saadaan vähän liikennettä tuonne keskusteluun. Laittakaa ihan kommenttia, niin kerätään. Mutta Salla kommentoi, että se löytyy kun scrollaa ylös. Tai tuossa kun mä laitoin kommentin, että olisi kiva kuulla, niin siinä näkyy mulle lähetti kortin. Jos klikkaatte sitä, niin sen pitäisi viedä siihen polliin. Joo, toivottavasti löytyy, mutta jos ei löydy, niin sitten Sanna, toi oli hyvä idea, että voi niin kuin ihan kirjoittaakin ja nähdä vähän, että kuinka paljon meillä on niin kuin jo interimyyttä tehneitä ja kuinka paljon on sitten henkilöitä, ketkä haluaisi aloittaa. Hyvä. No mutta jos mennään nyt sitten seuraavaan asiaan, että tätä multa kysytään myös tosi paljon, että mitkä on sitten niitä tyypillisiä tilanteita, joissa interimiä hyödynnetään, niin nämä ei ole mitenkään tärkeysjärjestyksessä, mutta nostin tähän nyt semmoisia tyypillisempiä asioita, että yksi on selkeästi tällaiset kehityshankkeet ja projektit, eli yrityksellä on joku tietty yleensä aika strategisen tason kehityshanke, johon tarvitaan lisäosaamista ja lisäresursseja. Että tästä niin kuin konkreettinen esimerkki olisi esimerkiksi se pidetty konseptin lanseeraaminen, minkä tein sinne Kalevala-korulle, tai sitten toinen projekti on esimerkiksi sellainen, että tehtiin yhdelle yritykselle niin kuin tällainen go-to-market-pilotti, että selkeä projekti, että miten tämä yritys resonoi Ruotsin markkinassa, että tällaiset hyvin niin kuin rajatut projektit. Ja mun mielestä mä oon tosi ilahtunut, että tällaisia on, koska tässä on niin kuin monta eri hyötyä. Ensinnäkin se, että yritys saa siihen superammattilaisen vetää sitä projektia. Ja sitten se, että yleensä kun näitä on tehty, niin niitä on saatettu tehdä niin, että nämä projektit kuuluu jonkun toisen, tai siis sen henkilön pöydälle, joka on siellä organisaatiossa, ja sitä yritetään tehdä niin kuin omatoimen ohella, jolloin se oma toimi kärsii, ja sitten se todennäköisesti myöskään se projekti ei tule välttämättä maaliin aikataulussaan. Ja sitten kolmas, mitä haluan korostaa myös siinä, on se, että organisaatio yleensä kuormittuu tosi paljon, kun näitä niin kuin kriittisiä kehityshankkeita yritetään tehdä niin kuin oman toimen ohella. Niin nämä on ollut ihan, siis tämä on semmoinen keissi, että kun tekin juttelette toimeksiantajien kanssa, niin voitte sanoa ihan käsi sydämellä, että tässä on niin valtavasti hyötyjä, että ottaa siihen niin kuin ulkopuolisen vetäjän näihin kehityshankkeisiin. Sitten on tällaiset, että väliaikaiset johtotehtävät, eli osa-aikainen johtajan tarve. Eli aikaisemmin puhuinkin siitä, että on esimerkiksi sairastuminen tai vanhempain vapaan sijaistaminen, niin ne on tyypillisiä tällaisia väliaikaisia interimjohtajan tehtäviä, mihin yritykset sitten interimeitä etsii. Ja sitten toinen on selkeästi myöskin kasvava ryhmä on sitten tällaisia, että esimerkiksi yhdessä organisaatiossa ei ole mahdollisuutta investoida niin kuin kokoaikaiseen HR-johtajaan, mutta he ovat tunnistaneet joka tapauksessa, että HR-osaamista tarvitaan, niin sitten he ovat ottaneet osa-aikaisen interim-johtajan, niin kuin HR-johtajan, eli hän tekee sitten niin kuin esimerkiksi 1-2 päivää tässä yrityksessä töitä, ja samanaikaisesti hän tekee niin kuin HR-johtajan tehtäviä jossain toisessa organisaatiossa, jolloin se niin kuin joustavuus ja riskittömyys ja myöskin, että se on huomattavasti paljon kustannustehokkaampaa, niin on. Tässä on muutama ihan konkreettinen esimerkki näistä. Sitten on erilaiset kriisitilanteet, että esimerkiksi niin kuin yksi henkilö, en ole ihan varma onko linjoillakin tänään, mutta että yritykseen tuli niin kuin kriisitilanne tietyistä ympäristössä muuttuvista asioista, niin tähän otettiin sitten niin kuin muutosjohtaja, muistaakseni oli titteli, tekemään niin kuin turnaround-projektia, että miten se liiketoiminta sitten saadaan tai liiketoiminta saadaan taas niin kuin kannattavaksi, niin tämän tyyppisissä, että sitten kun tähänkin yritykseen löytyy timanttinen henkilö, kenellä on turnaround-kokemusta, niin se on tietysti ihan eri asia kuin sieltä organisaatiosta harvemmin löytyy
kun se on ollut tässäkin organisaatiossa niin kuin pidempään jo kannattavaa, niin harvemmin löytyy sit niin kuin ihan tällaista niin kuin kriisijohtamiskokemusta. Se on yksi käyttötapaus. Sitten on erilaiset organisaatiomuutokset, että tästäkin jos konkreettisen esimerkin kertoo, niin esimerkiksi siellä Primapet Premiumilla, niin siellä Primapet Premium osti toisen yrityksen kuin Daxmark Oy, ja siellä piti yhdistää sitten näiden kahden yrityksen kaupalliset toiminnot, niin siihen he ottivat minut vetämään sitä muutosta. Sitten on ihan tällaiset, niin kuin, nämä on ehkä perinteisemmin saattanut olla jopa niin kuin konsultin tekemisiä, nämä strateginen kirkastaminen, jalkautus, mutta yhä useammin käytetään myös niin kuin, kehitysjohtajaa, niin kuin, että otetaan ihan interim-kehitysjohtaja, joka lähtee sit yhteistyössä sen oman organisaation kanssa kirkastamaan strategiaa ja sit jalkauttamaan sitä eteenpäin. Ja sitten yksi tyypillinen keissi on sitten erilaiset niin kuin erityisosaamiset. Esimerkkinä, jos haetaan esimerkiksi vaikka KV-laajentuminen, että yritys haluaa laajentua kansainvälisesti, niin sitten on otettu siihen kehitysjohtaja, kenellä on kokemusta KV-laajentumisesta. Eli tällä niin kuin yritys saa myöskin niin kuin hyvin spesifiä erityisosaamista organisaatioon. Tähän vaiheeseen voitaisiin ottaa taas niin kuin keskustelua, tai onko linjoille tullut kysymyksiä, niin nyt voi kysyä tai keskustella. Muutamia kysymyksiä on. Haluatteko esittää itse? Ei nouse kädet pystyyn. Mä poimin täältä muutaman. Liittyy tähän oikeastaan. Vesalla oli kysymys vähän toisesta näkökulmasta, eli yritysten näkökulmasta. Et herää kysymys, että onko interim-henkilö ammattitaitoinen? Millä tätä voitaisiin sertifioida? Voisiko olla jonkunnäköinen lean, Veripelt-tunnistus tai joku muu? Miten yrityksen puolelta tosiaan voidaan varmistua, että interim on osaava ja heidän tarpeisiinsa? Mielenkiintoinen tämä sertifiointi. Jos joku keksii tähän hyvä idea, niin mä oon heti mukana kyllä niin kuin luomassa tällaista sertifikaattia. Mun mielestä tosi hyvä nosto. Sitten mistä yritykset tietää tai osaa löytää sitten niin kuin interim-ammattilaisen, niin nämä on mennyt enemmän vielä siihen, että ehkä nämä on aika lähelle jo niin kuin rekrytointiprosesseja, vaikka ikään kuin rekrytoidaan interim-johtajaa. Eli siinä on ihan samanlaiset, niin kuin, missä mä olen nyt viimeiset ollut mukana, että siinä on ihan niin kuin haastattelut ja suosittelut, ja että se prosessi on aika lähellä niin kuin sitä perinteistä rekrytointia. Että samalla lailla ainahan voi mennä pieleen, mutta ne on kyllä aika, niin kuin, aika pitkälle vietyjä prosesseja. Et esimerkiksi yhdessä prosessissa toimeksiantaja laittoi ihan, että ketkä oli siinä viime metreillä, niin ihan siis tällaiset ennakkotehtävät, että kun tällainen tilanne on, niin miten johtaisit tätä hanketta, niin sillä he sai vielä niin kuin sen viimeisen viilauksen, että kuka tämän ottaisi parhaiten haltuun. Valitettavasti jäin tässä kakkoseksi, mutta näin se välillä on. Siellä on jollain kysymys. Joo, Elias. Joo, terve vaan ja kiitos Vivi. Tosi niin kuin näkyy tästä laajasta osaanottajakannasta, että ollaan nyt niin kuin ihan oikean asian äärellä. Tuohon itse asiassa halusin tuohon äskeiseen tähän, että miten varmistetaan. Se on itse asiassa hyvin perusteltu kysymys ja itse asiassa sen verran omalla kokemuksella voitaisiin niin kuin sanoa, että nyt kun tämä tulee yleistymään pikkuhiljaa Suomessakin, niin se mitä tulee tapahtumaan, niin tälle markkinalle hunajakipolle on niin kuin tavallisesti aina, niin sinne ryntää sitten tekijöitä. Ja tässä tulee ihan samalla lailla, mä olen jo nähnyt semmoisen, no ei nyt lieveilmiö, mutta on hyvä pitää, että tämä on periaatteessa hyvin samanlainen tilanne parhaimmillaan, kun on itse asiassa rekrytointitilanne, niin kuin sä Viivi sanoit. Eli mä oon itse nähnyt hyvin sen, että kun
Tämmöiset, jotka perinteisesti tekee rekrytointia, työnvälitystä, kaikki kunnia heille, mutta he eivät ymmärrä, että tämä on ihan eri pelikenttä nyt. Niin sieltä puuttuu sellaista osaamista ja huomaa hyvin äkkiä sen, että niin kuin tavallaan se loppuasiakas tarvitsisi apua, jota ei pystytä antamaan sille. Ja mulla on kokemusta siitä hyvästä, erittäin loistavasta tekemisestä Tuokon Oyn kautta. Mä oon luvannut mainostaa, koska mulla on kokemuksia molempiin suuntiin, niin siinä näkyy se, että se todellinen niin kuin ammattitaito tulee sitä kautta, eli että se lähtökohdat on niin kuin kunnossa ja tiedetään ja autetaan, koska usein se asiakashan on ihan peura ajovaloissa, se tarvitsisi sitä ohjausta, eikä niin, että odotetaan sitä, mitä se haluaa. Ja nämä on järjestään mennyt ihan kiville tällaiset prosessit. Tämä oli mun tämmöinen vaan statementti. Ihan tosi hyvä nosto ja tiedän, että Elisa on tosi mielenkiintoisessa niin kuin Interin toimeksiannossa tällä hetkellä, niin sulla on kyllä kokemusta puhua näistä. Että varmaan just toi on niin kuin hyvä pointti, että kun mä puhuin siitä niin kuin syvään päätyyn hyppäämisestä, niin miten siinä kun perinteisessä rekrytointiprosessissa sitä ei esimerkiksi niin kuin arvioida niin paljon, ja se on mun mielestä niin kuin ihan avainasemassa se, että kuinka nopeasti sit pystyy ottaa sen niin kuin haltuun, niin miten sitä sit pystyy arvioimaan. Että tosi hyvää ja mielenkiintoista keskustelua. Tähän väliin keretään vielä ottaa yksi kysymys, jos vielä oli halua kysyä tai kommentoida. Ok, no mutta mennään sitten eteenpäin, eli nyt päästään sitten itse pihviin, eli näihin Interim-kyselyn tuloksiin, ja nämä vastaukset kerättiin erillisen kyselyn avulla, ja vastauslinkki jaettiin LinkedInissä, kiitos myös siitä kaikille, ketkä jakoivat tätä kyselyä, ja vastaajia tosiaan saatiin 76, mikä on mun mielestä hyvä määrä tälleen, kun ihan yksittäinen henkilö lähtee kysymään asioita, niin olin tosi tyytyväinen. Mikä siitä niin kuin pääsääntöisesti tuli sit esiin on se, että tämä interim-yrittäjyys tällä hetkellä kiinnostaa tosi paljon ja nähdään mahdollisuutena, mutta sitten samanaikaisesti se alalle pääsy ja toimeksiantojen löytäminen on ymmärrettävästi monille tosi haastavaa. Ja sitten tarvitaan lisää näkyvyyttä, kaivattiin yhteisöllisyyttä, käytännön tietoja ja markkinadataa. Ja selkeästi moni uskoo, että ala kasvaa tulevaisuudessa merkittävästi. Ja tosi mielellään näitä tuloksia, mitä nyt läpikäydään, saa jakaa, mutta arvostan, jos laittaisitte siihen kuitenkin lähteen, mikäli näitä tuloksia, tai kun toivottavasti jaatte näitä tuloksia sitten, että saadaan sitä näkyvyyttä, että mihin suuntaan tätä on menossa. Ihan ensimmäisenä kysyttiin sitä, että kuinka pitkiä nämä Interin urat tältä vastaajaryhmältä on, niin yli puolet vastaajista, eli 63% ei ole vielä aloittanut tai on toiminut alle vuoden, eli tällaisia niin kuin hyvin tuoreessa vaiheessa vielä olevia interim-johtajia, ja sitten 1-4 vuotta interimnä toimineita oli noin 1/4. Ja sitten ihan yksittäinen vastaus oli, että täällä oli todella niin kuin edelläkävijä, että on toiminut jo yli 10 vuotta interiminä, mutta tässä just näkyy, oliko Vesa, joka kysyi sitä, että miten tämä markkina tulee muuttumaan, niin tässä näkyy jo pelkästään se, että kun ammattilaisia on enemmän saatavilla, niin tietysti siitä niin kuin yritysten on helpompi ottaa sit interim niin kuin henkilö sinne vakituisen henkilön sijaan, mikäli se on tarpeen. Et nyt mä itse asiassa korostan sitä, että interim ei ole aina paras ratkaisu. Et ennen kuin yritys lähtee interimiä niin kuin, hakemaan, niin täytyy selvittää, että kumpi on itse asiassa parempi ratkaisu. Onko se henkilö, että haetaan vakituiseen vai interimi. Ja tämä on varmaan, Elias, mitä nostitkin, että yritykset tarvitsevat apua jo siinä, että kumpi on parempi vaihtoehto.
Joo, näin se on. Sanoin, että kyllä sähän et voi tehdä tiettyyn asti, kaikki voidaan tehdä due diligence, mutta se käytäntöhän sen sitten niin kuin näyttää ja se muotoutuu siinä, että sille tavallaan pitää antaa semmoinen hengitystila sille tehtävälle, koska mitä enemmän sitä pöyhii, niin sitä enemmän sieltä alkaa löytymään ja kaikkea tällaista. Just näin. Ja itse asiassa semmoinenkin aika tyypillinen tapaus, että yritys ottaa interimin johonkin tehtävään ja sitten koetaankin, että henkilö on niin kuin ihan timanttinen vaikka johonkin vakituiseen tehtävään siellä organisaatiossa, että sekin, että se ei välttämättä mene ihan suoraan, että okei, on interim ja aina interim, vaan on myös tosi paljon niitä, että mennyt interiminä taloon ja sitten kuitenkin se työ muuttuu sitten vakituiseksi työsuhteeksi. Seuraavaksi kysyttiin sitä, että mä sanon hei tähän väliin, täällä on tullut kommentti Vesalta, että perustetaan jokin klubi tai muu sellainen linjoille tiedoksi, pysykää loppuun asti, loppupuolella palataan tähän aiheeseen kyllä vahvasti, niin keskustellaan ihan yhdessä tästä, kuunnellaan vähän näitä tuloksia vielä tässä välissä. Hyvä, ihana kun nostit asian, koska se on selkeästi mitä itsekin tässä kaipaan ja sen takia olen lähtenyt sitä niin kuin, omastakin tarpeesta ratkaisemaan tätä asiaa. Seuraavaksi oli nämä asiakaskokoluokat, eli tämä oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen, että täällä ei korostunut mikään, eli nämä on niin kuin yrityksen liikevaihtoluokkia, niin täällä ei korostunut mikään, että tiedätkö että suurin osa vaikka 5-10 miljoonaa euroa olevista yrityksistä käyttää interimiä, vaan kuten näette tästä piirakasta, niin interimiä on käytetty tosi tasaisesti alle 5 miljoonan yrityksiä kaikki siinä välillä, ja sitten jopa neljännes on niin kuin tosi isoja, että yli 100 miljoonan euron niin kuin liikevaihdoltaan olevia yrityksiä. Tästä on poistettu tästä kaaviosta ne henkilöt, jotka eivät ole vielä toimineet, niin saatiin tämä niin kuin, käppyrä näyttämään tai niin kuin, jaot oikeaksi. Et mun mielestä tosi mielenkiintoinen, että selkeästi kaikissa eri luokissa, jopa näissä pienissä alle 5 miljoonan euron yrityksissä on nähty niin kuin tarve interimille ja käytetty interimiä. Sitten sen jälkeen kysyttiin sitä, että mitkä on niin kuin interim-toivealat. Ja tässä siis, kun ihmettelette noita vastausten määriä, niin oli mahdollisuus valita 1-3 vaihtoehtoa, eli sen takia nämä määrät on enemmän kuin 76. Ja tästä niin kuin korostui liiketoiminnan johtaminen, muutosjohtaminen ja projektijohtaminen. Eli hyvin vahvasti tällainen niin kuin liiketoiminnan, ehkä kehityksen tehtävät. Se, mikä oli ehkä itselle vähän yllätys, niin toi markkinoinnin, koska tiedän, että aika paljon on niin kuin markkinointijohtajia, niin toi markkinoinnin niin kuin interim-johtajia, niin toi markkinoinnin osuus oli yllättävän pieni, samoin kuin toi HR:n osuus. Noin 3 tuossa niinku korostui ja sitten pienempää osuutta oli markkinointi, data, AI, HR, talous. Ja sitten tuossa oli muu, tai 19 vastausta oli kohtaan muu ja tuossa on lueteltuna niitä muita mainittuja tehtäviä. Ja siellä oli oikeastaan niinku kaikkea hyvin laajasti juridiikasta, sote-alaa, logistiikkaan, hankintaan, prosessikehitykseen olevia tehtäviä. Että tässä oikeastaan niin kuin ehkä semmoinen konkreettinen yhteenveto on se, että interim-johtajuutta ei nähdä, että se on vaan tiettyyn toimialaan sidottu, vaan siis kaikkea maan ja taivaan välillä. Niin kun, et ehkä tässä korostui nimenomaan nämä niin kuin interim niin kuin johtajuuden tehtävät enemmän kuin, että täällä ei ollut sit ihan selkeästi semmoisia niin kuin asiantuntijan, että esimerkiksi se digimarkkinointi tai tämän tyyppiset asiat. Hyvä. No sitten kysyttiin sitä, että minkä tasoisia, mä
niin kuin tehtäviä on, niin interim-johtaja tehtäviä oli siis suurin osa, että melkein 60% vastasi, että interim-johtaja tehtävät on niitä, mitä tekee, ja sitten niin kuin interim-päällikköjä oli 13, eli suurin osa on niin kuin päällikkö- tai johtajatason henkilöitä, ja sitten interim-asiantuntijoita oli kuitenkin niin kuin 26% vastanneista, enemmän tuonne johtaja-päällikkötehtäviin painottuva selkeästi, missä käytetään sitten interimiä. Sitten tämä oli myös tosi mielenkiintoinen, että aikaisemmin kun nyt käytiin niitä yrityksen kokoja, että ne oli aika tasaisesti kaikkiin erilaisia toimialoja, aika pitkälle niin kuin kaikissa eri toimialoissa käytetään, niin sitten myöskin tämä, että toimeksiantojen pituudet on niin kuin kaikkea alle 3 kuukaudesta yli 2 vuoteen. Eli siinäkään ei ole niin kuin mitään selkeää, että okei, on tehnyt interim-keikkaa, vaan tiedätkö kaikki on tiettyjä, mutta selkeästi korostui, että 6-12 kuukautta tai 1-2 vuotta, eli siis voidaan vetää johtopäätös, että tällainen tästä vastaan joukosta niin tyypillinen interim-toimeksiannon pituus on 6 kuukautta-2 vuotta. Mä läpikäyn nämä kaikki tulokset ja sen jälkeen voidaan taas pysähtyä, ottaa muutama kysymys. No sitten tämä oli toimeksiantojen intensiteetti. Toinen mun mielestä tosi mielenkiintoinen, että kuinka monta päivää viikossa interim-johtaja sit tyypillisesti tekee, niin että tällaista ihan tuntityönä tehtävää tai vaan päivää viikossa oli tosi vähän, mutta sitten aikatasaisesti jakaantui kaikki 2 päivästä 5 päivään, niin kun, että kuinka monta päivää viikossa tehdään, että mitenkään interimi ei ole, niin kuin toimeksianto ei välttämättä ole se, että tekee 5 päivää viikossa, eli full time. Ja mä esimerkiksi konkreettisesti aika usein jopa suosittelen mun asiakkaille, että semmoinen 2-3 päivää viikossa on niin kuin hyvä määrä, koska silloin kun mä menen vetämään jotain projektia tai strategiaa tai whatever, niin mullahan on myöskin työllistävä vaikutus. Eli sit jos mä tekisin 5 päivää viikossa, niin todennäköisesti se organisaatiokin menisi sitten ehkä jumiin, niin on parempi, että minäkin teen vaan niin kuin osa-aikaista. Ja sitten tyypillisesti mulla on niin kuin ollut 2 asiakasta samanaikaisesti, että sit siitä tulee se mulle se niin kuin, X päivää viikossa. Hyvä. Sitten no itse asiassa voitaisiin ottaa tähän, jos on niin kuin vaikka yksi kysymys, että mitä näistä nyt tähän mennessä on tullut. Onko tullut jotain kysymyksiä tai onko linjoilla kommentteja? Täällä on ollut vähän kysymyksiä ja keskustelua niistä tyypillisistä toimialoista, joita taklasitkin tuossa vähän aikaisemmin jo. Ja kysymys oli ehkä niin päin, että onko talous ja HR ehkä niitä tyypillisiä. Itse voisin tähän kommentoida, että ne on varmaan ne, mitkä on niitä perinteisempiä, mutta mitä tuossa kyselyssä näkyykin, niin ainakin nyt tämä porukka, joka varmaan linjoillakin on, niin on ehkä vähän laajemminkin sitten suuntautunut ja toiveet on, eli interim on selkeästi kasvamassa täällä puolella. Vesa, joka tämän kysymyksen esitti, niin nosti käden pystyyn, niin haluatko kommentoida tai esittää jatkokysymyksen? No niin, hyvää huomenta Savela, kun sä täällä moi. Hei ensinnäkin Viivi, kiitoksia ja ketä sulla on ollut mukana tässä. Tämä on tosi hieno, että olette tehneet tämmöisen äärettömän tärkeän perustuksen, eli markkinatunnistamisen. Oikeastaan tuli kysymys vielä niin kuin mieleen, että varmaan ehkä sulla tulee tässä niin kuin eteenpäin mennä, mutta miten yritykset, jotka ovat käyttäneet interim-palveluja, niin niiden niin kuin tyytyväisyys, eli jos ajatellaan vaikka perinteisestä 4-10, niin mikä heidän niin kuin kokemus on, koska nythän on tosi tärkeää, on uusi niin kuin asia,
ja tavallaan uusi asia lanseerataan markkinoille. Ja onnistunut lanseeraus, tai lanseerauksen voi tehdä onnistuneesti vain kerran. Ja se, että parashan markkinoija on tyytyväinen niin kuin asiakas. Ja tämän päivän tässä digitaalisessa maailmassahan se hyvä kantaa. Jos olisi vanha markkinointisääntö, että hyvä kantaa 3 ja huono 12, niin tämä some niin kuin 100 kertaa sitä vähintäänkin tämän niin kuin jutun. Eli niin nyt ne tähän mennessä olevat niin yrityskokemukset, niin onko sinulla siitä käsitystä? Kiitos. No, kiitos palautteesta ja kommentista. Mä en ole tässä tutkimuksessa, että tämä on suunnattu nyt interimeille tai interimiksi haluaville, eli yrityksen kokemuksia tässä ei ole niin kuin, kerätty, mutta se mitä mä oon niin kuin tästä tosi paljon puhunut ja sitä kautta keskustellut, niin mä en ole törmännyt vielä yhteenkään yritykseen, joka sanoisi, että tämä ei ollut toimiva. Ja mun asiakkaat, kun mä kysyn aina asiakaspalautteen mun toimeksiantajilta, niin käytännössä katsoen mä oon saanut kaikilta niin kuin 5 tähteä, että ovat tosi tyytyväisiä, mikä mun mielestä sit taas lisää just sitä kysyntää, että kun se toimitusjohtaja kollega kertoo toiselle just näin, niin kuin se sanoi, niin se sana leviää, niin kokemukset on ollut tosi hyviä, mutta tarkkaa tutkimusdataa mulle ei siitä ole. Hyvä kysymys. Ja ehkä mä teen seuraavan kysymyksen kyselyn tuolta pohjalta. Hyvä. Sitten toinen, mitä minulta kysytään tosi paljon, niin kysyin tässä tutkimuksessa, että no mitkä on sitten tyypilliset päivähinnat, mitä niin kuin interim-johtajat laskuttaa, niin selkeästi tyypillinen on tällainen 800–1 000 euroa päivä. Ja siihen niin kuin suurin piirtein niin kuin noihin 2, niin esimerkiksi omat laskutukset myöskin on mennyt niin kuin per päivä. Mä voin olla ihan avoin siinä. Mutta on myös niin kuin yli 1 500 euroa päivää, että selkeästi niin kuin, että varmasti nämä on sitten niin kuin esimerkiksi interim väliaikaisia CEOita tai toimitusjohtajia ja tämän tyyppisiä, kenellä olisi laskutukset on jo niin kuin tosi kovia, että yli 1 500 euroa päivä. Mutta on myös sitten vähän pienemmän että alle 600 euroa päivä. Tästä mä voisin pitää ihan oman puheen, että onko tämä kallista, mutta mulle ei riitä nyt aika, mutta jos jotakuta kiinnostaa, että miten tämä niin kuin kannattaa yrityksille myydä, kun yritys kysyy, että onpa tämä kallista, niin kannattaa käydä lukemassa yksi mun LinkedIn-postaus, että onko tämä kallista, ja siinä on perusteltu, että tämä ei todellakaan ole kallis vaihtoehto yritykselle. Se, mikä tässä niin kuin hinnoittelussa on sitten, niin on se, että meillä on niin kuin 2 eri tavallaan hinnoittelua, että meillä on hinnoittelut, että kun me myymme itse keikan jollekin toimeksiantajalle, niin silloinhan me tehdään sopimus suoraan toimeksiantajan kanssa, eli esimerkiksi vaikka 1 000 euroa päivä, mutta sitten jos siinä on välittäjä, niin täytyy muistaa, että välittäjät pelottaa siitä, tai että ottaa sen välityspalkkion, ja ne vaihtelee tosi paljon, että 10% 30% on se mun kokemus, mutta tuli tässä pari päivää sitten ilmi myös, että yksi välittäjä oli ottanut 46% välityspalkkio, joka mun mielestä on sitten jo niin kuin tosi kova. Mutta jos ajatellaan, että se on esimerkiksi vaikka 25%, joka on aika tyypillinen, niin sitten jos mä laskuttaisin 1 000 euroa, niin yritys joutuisi maksaa siitä 1 250 per päivä, jolloin se on tietysti yritykselle aika paljon isompi kustannus, jolloin tietysti, että mikäli löydetään niitä toimeksiantoja suoraan itse, niin se on itselle parempi, mutta tietysti sille toimeksiantajalle huomattavasti kustannustehokkaampi. Mistä päästäänkin sitten seuraavaan kysymykseen, eli kysyin sitten, että mistä näitä toimeksiantoja sitten on saatu, ja tässäkin oli, että pystyi vastaamaan useampaan eri kohtaan, ja sen takia noita vastauksia on enemmän kuin toi 74, niin selkeästi suurin
toimeksiantojen lähde on tämä, että on saanut sen keikan omien kontaktien kautta, eli sit pystyy laskuttaa suoraan niin kuin, omalta yritykseltä siitä toisesta yrityksestä. Ja esimerkiksi mä oon saanut kaikki mun toimeksiannot suoraan omien kontaktien tai myyntityön kautta, mistä olen tietysti tosi iloinen. Välittäjien kautta 25% ja sitten LinkedInin kautta 9 vastaajaa, anteeksi, ei nämä prosentteja, vaan 9 kommenttia ja sitten jostain muualta 11 kommenttia. Mutta selkeästi varmaan tämä välittäjän kautta oleva toimeksiannot saattaa kasvaa, koska nyt lähestulkoon kaikki headhunterit, ketkä on ennen tehnyt niin kuin henkilöiden headhuntausta, niin on laajentanut sitä toimintaa myös, niin kuin, että he välittää interimeitä. Onko näistä kahdesta, nyt on muutama minuutti aikaa ottaa kysymyksiä, niin näistä toimeksiannon lähteistä tai hinnoittelusta kysymyksiä tai kommentteja? Meillä on pikkasen käyty keskustelua ja aktiivisesti vastattu myös. Jätetään ehkä tämä kysymys tänne chatin puolelle, koska se yhteisö selkeästi kiinnostaa myös, niin jätetään sille keskustelulle aikaa. Ihanaa, että se kiinnostaa. Mä oon tosi iloinen. Joo, ja hyvä. No sitten oli tällainen, koska mun mielestä kaikki on kuitenkin sitä, että niin kuin inhimillisyyttä ja puhun tosi paljon niin kuin tunneälystä, että mun mielestä mitä enemmän on tekoälyä, niin sitä enemmän pitää olla tunneälyä, niin sitten tässä kyselyssä oli kysymys myös, että miltä tuntuu olla interim. Niin interimin hyvät puolet oli, että saa työskennellä erilaisissa yrityksissä, on vapaus tehdä työtä missä haluaa, milloin haluaa ja millä tavalla, ja samalla, että on vapaus määritellä sitä työn määrää. Sitten koettiin, että on niin kuin hyvä puoli, että saa toimia yrittäjänä ja että saa toimia erilaisten ihmisten kanssa. Sieltä nousi aika paljon myöskin vastauksista se, että se antaa vaihtelua ja monipuolisuutta toimia interiminä kuin versus tietenkin, että jos sä toimit niin kuin vakituisessa työsuhteessa, niin sittenhän sulla on se sama työsuhde sit 3 vuotta, 5 vuotta, 15 vuotta. Mutta joo, ja tämän selkeästi, että tämä vaihtelu on tosi mielenkiintoista, että jos ajattelee, että mä oon tehnyt nyt 3 vuotta interimjohtajan tehtäviä ja mä oon työskennellyt 6 vai 7 eri organisaatiossa, niin onhan se rikkaus, että pääsee tekemään töitä erilaisissa organisaatioissa. Mutta sitten siinä on kyllä se varjopuolikin, että sitten kun just tutustuu ihmisiin ja pääsee tekemään huipputyyppien kanssa, niin sitten kun se toimeksianto loppuu, niin sitten ne huippuihmiset sitten niin kuin jää, että niin kuin, se on selkeästi niin kuin ainakin itsellä haaste. No sitten oli nämä interiminä toimimisen varjopuolet, ja tässä kyselyn perusteella niin tosi paljon nousi nimenomaan niin kuin, että myynnin haasteet, että miten tulee löydetyksi. Sitten se yksinäisyys, että tämä on, ja tämän mä allekirjoitan, että tämä on kyllä välillä tosi jäätävän yksinäistä hommaa, koska ei ole sitä niin kuin tiimiä ympärillä, tai on se asiakkaan tiimi, mutta sitä niin kuin omaa tiimiä, että mä voisin sparrata niin kuin mun työkaverin kanssa, että no hei, miten sä ratkaisisit tämän asian, tai miten sä näet ja minkälaisia näkökulmia, että sitten mä chattailen ystäväni ChatGPT:n kanssa asioista, mutta sehän on ihan eri asia kuin se, että olisi niin kuin se työkaveruus. Sitten koettiin, että tämä on tietysti niin kuin taloudellinen riski, mikä täytyy kyllä huomioida, että siinä vaiheessa, että tämä niin kuin tulovirta ei ole taattua, että siellä saattaa olla niin kuin useampien kuukausien väliä, että kun tähän lähtee, niin pitää niin kuin tavallaan varautua myös siihen, että sitä tulovirtaa ei aina välttämättä ole. Sitten nousi tämä tehokkuusvaade, että joka tunnin pitää tuottaa lisäarvoa, että tavallaan sitten kun asiakas maksaa vaikka 100 € tunti, niin totta kai asiakas odottaa sen, että okei, se tunti on ollut tuottavaa, niin onhan se niin kuin aika raadollista periä välillä, mutta mä nyt haluan olla tälleen
rehellinen näissä molemmissa, että tässä on tosi paljon hyviä puolia, mutta tässä on myöskin varjopuolia. Että tämä ei ole niin kuin mikään onni ja autuus, että lähden interimjohtajaksi. Nämä kokemukset on, niin kuin puhun nyt syvällä rinta-äänellä siitä, että mä olen tehnyt tätä 3 vuotta, niin nämä on ainakin ne, mitä mä olen huomannut ja selkeästi tässä kyselyssä nousi myös esiin. Ja sitten oli tämä oppiminen ja kehittyminen voi olla tiimissä nopeampaa. Sitten kysyin, että paljonko rakastaa interimyrittäjyyttä, niin tutkimuksen tulokset oli, että 90% vastaajista vastasi, että niin kuin 4 tähteä tai 5 tähteä. Et kuitenkin ne varjopuolet on sit pienemmässä roolissa, ainakin tämän tutkimuksen perusteella, että rakastetaan sitä interim-yrittäjyyttä. Sitten kysyttiin tuen tarvetta, ja tässä oikeastaan niin kuin, mihin päästään kohta, kun päästään siihen yhteisöön, niin korostui, että kaivataan sitä yhteisöllisyyttä, ettei tarvitsisi olla yksin. Kaivataan oppimista niin kuin toisilta intereimeiltä oppimista ja sitten sitä näkyvyyttä, että miten tulemme näkyväksi, miten saadaan tätä tietoisuutta lisättyä ja miten, no tämä on meidän työtä, niin miten varmistetaan se oman tulovirta, että on niitä toimeksiantoja. Ja sitten nousi myös niin kuin erilaiset, niin kuin, että kaivataan tukea niin kuin yrittämisen käytäntöihin, että minkälainen yhtiömuoto kannattaa perustaa, miten tehdään kirjanpito ja miten tehdään laskutus. Ja tästä mä voin vaikka pitää jossain vaiheessa ihan oman webinaarin, että miten mä oon ne asiat ratkaissut, että kun on tullut aika tehokas systeemi tähän hommaan. Mutta siinä oli oikeastaan nyt tämän osa-alueen, ennen kuin mennään siihen yhteisöön, niin nouseeko siellä ihan pikaisesti joku kommentti nyt näihin asioihin, että jää aikaa sitten tuohon seuraavaankin osa-alueeseen. Tästä, mitä tässä tuen tarpeesta on, niin muutamia kysymyksiä näihin liittyen noussut. Selkeästi seuraavalle webinaarille siis tilausta. Luulen, että näihin vastaaminen nimenomaan vaatii enemmän aikaa. Ehdotan, että meillä on kello 8 vaille nyt, niin siirrytään siihen yhteisöasiaan, koska siihen on tullut muutama kommentti ja useita peukutuksia tai tuliemojeja. Joo, hyvä. Eli koska mä oon huomannut nämä 3 eri asiaa, yksinäisyys, oppiminen ja yhdessä tekeminen, niin on lähtenyt perustaa interim-yhteisöä, joka tarkoittaa siis sitä, että mä haluan ratkaista 3 eri asiaa. Yksi on näkyvyys. Mä uskon, että me ollaan yhdessä enemmän. Eli tarkoitus on se, että luon, tai mulla on jo hyvin valmiinakin niin kuin, verkkosivusto, mihin meidät kaikki yhteisön jäsenet voidaan nostaa siis ihmisinä. Eli sieltä löytyy sitten niin kuin, Viivi ja Elias ja ketä kaikki meillä on linjoilla, niin ihan näkyvästi, että yritys voi ottaa suoraan yhteyttä meihin ja löytää meidät sit sieltä sivustolla. Uskon siihen, että kun me mainostamme yhdessä tätä interingiä, että mitä enemmän me saadaan tänne porukkaa ja kaikki puhutaan tämän interingin puolesta, niin sitten kun yritys miettii, että mistä löydän interimin, niin hän tulisi interingin sivuille ja löytää sieltä suoraan meidät. Ja tarkoitus on se, että siitä ei synny minkäännäköistä välityspalkkiota, että sitten sieltä voi löytää henkilön suoraan sieltä sivustolta. Eli taklataan myöskin sitä haastetta, mistä oli aikaisemmin puhetta. On tarkoitus tehdä podcasteja ja uutiskirjettä varmistaaksemme tätä näkyvyyttä. Toinen on oppiminen ja kehittyminen, että on tarkoitus pitää webinaareja, niin kuin hoitaa sitä oppimista pikaviestinnällä ja jakaa näitä materiaalia ja kokemuksia. Sitten yhteisöllisyyttä on tarkoitus taklata sillä, että luodaan yhteisö, missä meillä on mahdollisuus olla toistemme työkavereita ja tavata ihan livenä, tavata etänä ja luoda sellainen yhteisö, missä me olemme yhdessä niin kuin interim-työkavereita, eikä silleen, että me kaikki tehdään niin kuin omaa juttua jossain siiloissa. Ja mitä tämä käytännössä katsoen tarkoittaa, on se, että mä oon nyt pilotoin nyt tämän interim-yhteisön. Ja miten tämä käytännössä katsoen menee, on se, että nyt mä haen tähän pilottiin
niin kuin interim-henkilöitä, että jos ilmoittautuu tähän 36. mennessä, pääsee täysin for free, täysin ilman sitoutumista mukaan. Jos ilmoittautuu 31.7. asti, niin sitten on 49 € kuukaudessa ja sitten normaali jäsenyys on joko 129 € kuukaudessa tai 1200 € vuodessa. Mutta jos miettii, että mitä kaikkea täällä saa, niin jos löytää toimeksiannon tätä kautta, niin se on tosi edullista. Ei tarvitse maksaa sitä välityspalkkiota, saa sen oppimisen ja kehittymisen ja sen yhteisöllisyyden, että tämä ei ole niin kuin yksi näistä hommaa. Eli nämä 3 asiaa pääsee sisään. Hyvä. Mikäli haluaa lähteä mukaan, niin mulle info, niin me lähdetään sopimuksen ja sitten henkilökohtaisen linkin, että rakennetaan sinulle oma sivusto, joka tarkoittaa siis sitä, tämä on nyt niin kuin, vaan joku keksitty henkilö, mutta että sitten rakennetaan jokaiselle yhteisön jäsenelle oma sivusto, missä kerrotaan tästä niin kuin sinusta enemmän, kuka oot, minkälaista osaamista sulla on, mikä on sun hinnoittelu, minkälaisia asiakaspalautteita sä oot saanut ja sitten sun yhteystiedot, eli sitten yritys voi koska vaan olla suoraan niin kuin sinun yhteydessä. Ja tietysti mitä enemmän meitä lähtee mukaan, niin sitä vahvempia me ollaan ja sitä enemmän me saadaan sitä näkyvyyttä ja tietoisuutta ja tuomme itsemme ja meidän kollegat löydettäväksi. Ihanaa Elias, siellä luki, että mä sain LinkedInissä viestin, että olet mukana. Yes, ja meillä on siis mukana jo 13 vai 15 henkilöä, vaikka nyt tavallaan nyt vasta lanseeraan tämän, niin toivottavasti lähdet mukaan. Muutama minuutti kysymyksille aikaa tai kommenteille. Miltä vaikuttaa? Täällä on tosi moni kommentoinut, että mahtavaa mukana ollaan. Eli luulen, että näytä se, että mikäli ei ole vielä liittynyt, niin miten pääsee mukaan, niin laita vaikka se slaidi päälle. Ja nyt jos joku haluaa esittää Viiville kysymyksiä, niin vielä ehtii. Ja mulle ei ole niin minuutin päälle, että mä voin jatkaa, mutta pyritään lopettaa virallinen webinaari nyt sitten muutaman minuutin päästä. Hyvä. Eli jos haluaa lähteä mukaan, niin mulle viesti sähköpostilla, LinkedInillä, puhelimella, millä vaan. Ja sitten tämän viikon lopussa lähdetään sopimuksen. Ja tämä sopimus on erityisesti siis siitä näkökulmasta, että saadaan tietyt esimerkiksi GDPR-asiat ja muut kuntoon, koska nyt kerätään kuitenkin niin kuin teistä tietoa, niin haluan varmistaa, että tämä menee asianmukaisesti. Ja sitten saat linkin, millä pääset sitten rakentamaan tätä, tai missä kysytään sit asioita, minkä pohjalta sitten rakennetaan sulle tämä henkilökohtainen mainossivu. Kysymyksiä, kommentteja? Mä uskon tähän kuin hullu puuroon. Mä uskon siihen, että interim johtajuus tulee kasvamaan ihan valtavasti. Mä uskon siihen, että mitä enemmän me pystytään vahvistamaan niin kuin toinen toisiamme, eli toi yhdessä olemme enemmän, niin tästä tulee niin kuin ihan superhyvä juttu. Linjoilla paljon kiitoksia mielenkiintoisesta webinaarista. Kiitos Viivi, kun nostat interim-asiaa sekä tässä että linkkarissa esille. Kiitoksia kaikille osallistumisesta ja ihanaa juhannusviikkoa. Ihanaa juhannusviikkoa. Kiitos, että olit mukana ja tulet mukaan. Siellä on vielä